Ollaan täällä Valkealla urheilukeskuksen kupeessa. Täällä on tämmöiset hyvät rappuset porrastreeniä varten. Tarkoituksena olisi nyt vähän käydä semmoisia erilaisia tekniikoita läpi, millä voisi tehokkaasti monipuolistaa sitä omaa harjoittelua. Porrastreenihän on tosi tehokasta etenkin tuohon rasvan polttoon, kun mennään vaihtelevilla sykeväleillä. Ja tuo hyvää lisää siihen treenaukseen, jos olet kyllästynyt vaikka niihin perinteisiin lenkkipolkuihin tai jumppaan, niin tästä vähän hyvää vaihtelua. Täältä keskustastahan löytyy nämä tutut hyppyrimäen portaat. Kokeillaan vielä tällaisia liikkeitä.